Miten tämä meillä nyt käytännössä toimii tässä? No meillä on nyt aika perinteisesti järjestetty tämä, että meillä on tuolla tunnukseton poliisi moottoripyörä tällä kertaa tuolla suojatien lähellä kattelemassa vähän lähempää. Eli tuolla näkyvä suojatie, mistä ihmisiäkin nyt kävelee, sitä tarkkaillaan tuolla vieressä ja sieltä tulee meille sitten tänne ilmoitukset, jos tulee rikkeitä ja täällä poliisi ottaa sivuun ja toimii tilanteen mukaan. Sieltä otetaan eka sivuun. Kännykkää jotain räpeltelit tuossa ajoaikana. Jaava. Sulla tosiaan oli kännykkää tuolla, kattelit vai? Juu, kelloa katoin siitä. Siinä poliisi nyt tutkii tietoja. Katsotaan mitä siitä tulee. Mitäköhän tästä nyt käy? No, sakkohan sieltä tulee. Harmittaako? No, oma virhehän se on, niin eihän sille mitään mahda. Liikennevirhemaksu. Yep. 100 € kiinteä hintainen. Puhelin oli tuossa ajoaikana kädessä. Että taustalla yksi valkoinen auto sakotettavana, tuossa punainen auto sakotettavana. 15 minuuttia tässä on jo 3 tullut. Minkälaisia tapauksia nämä toiset oli tässä? No, nämä oli molemmat itse oli vastaavia, että jollakin tavalla käytettiin kädessä pitää sitä matkapuhelinta. Yksi näistä asiakkaista ei edes tiennyt sitä, että se on kielletty ja sen käyttäminen niin kädessä. Ja taas tulee yksi torialue, alkaa täyttyä. Kuukauden verran maksuaikaa. Minkälainen tämä paikka on? Hengenvaaratilanteet näkee ihan joka päivä. Se on ihan siis, sen takia just tätä valvontaa olisi kyllä syytä lisää. Että ihmiset ja autoilijat lähinnä ei kunnioita näitä jalankulkijoita suojatiellä. Täällä on siis tämä tulostin. Joo, kyllä nykyään kun kaikki paperityöt tehdään sähköisesti, niin kuin mobiililla tehdään moottoripyöräpoliisit, niin pakko olla sitten tulostimet mukana. Käsin ei kirjoiteta käytännössä mitään enää. Ja taas siellä tulostellaan. Tämä moposkootteri, mikä tässä oli, niin jalankulkija oli tulossa tuolta Senaatin torin puolelta ja hän veteli sitä Vespalla ohi sitten. Ei nyt ihan varpaalta, mutta läheltä kuitenkin. Niin tuli jopa vähän niin kuin oikeastaan vähemmän, mitä mä oletin. Et yleensä tulee enemmän ja tulee enemmän varsinkin näitä suojatien juttuja, mutta niin sopii oikeastaan aika hyvin, kun meitä oli tänään niin pieni porukka, niin ei ihan hukuttu työmäärää, mutta oli rauhallisempaa ehkä kuin normaalisti.